Ja varmasti löytyy sitten oikea henkilö, jos on löytyäkseen, niin parhaiten tätä kautta. Eli Sauli Raninen ja olen yrittäjänä sellaisessa yrityksessä kuin Brondi. Me ollaan painotalo, tai kuten me sanotaan, niin enemmän kuin painotalo, että yhdistää brändituotteet ja rakentaminen. Brondi on suurkuvatuotantoon keskittynyt yritys. Tehdään paljon kylttejä, opasteita, teippauksia, valomainoksia. Oikeastaan kaikki näkyvyyteen liittyvät ja myynnin edistämistuotteet ja brändäystuotteet. Se rakentaminen sitten tulee mukaan kuvioihin sitten ja sen ymmärrys niin kuin isommissa messuosastojen tekemisessä ja toimitilojen kokonaisvaltaisessa muutostöissä ja brändäyksessä. Tällä hetkellä akuutein työvoimatarve Brondilla on tällainen projektipäällikkö, asiakkuuspäällikkö. Etsinnässä on hyvä tyyppi, jolla olisi kokemusta B2B-myynnistä ja asiakkuusjohtamisesta. Lähinnä siihen semmoista myyvää projektipäällikköä, joka itsenäisesti ja oma-aloitteisesti pystyy hoitamaan kokonaisvaltaisia asiakkuuksia ja projekteja. Mun mielestä rekryn kanssa on helppo työskennellä, helposti matalalla kynnyksellä yhteydenpitoa ja se, helposti lähestyttävää, että oli sitten kuka tyyppi tahansa rekryllä, johon on yhteydessä, niin pyritään aina hoitamaan asia mahdollisimman nopeasti ja se tunne, että kuunnellaan ja halutaan tehdä kaikkeensa sen eteen, että löytyy sitten juuri se etsimämme henkilö, ettei tuhlata sitten kenenkään aikaa. Ja varmasti löytyy sitten oikea henkilö, jos on löytyäkseen, niin parhaiten tätä kautta.